No niin, hei, olen taikuri Tapio Salomaa ja esitän taikatemppuja päiväkerhoista yökerhoihin siltä väliltä lapsille ja aikuisille koko perheen esityksissä. Teen näyttämötaikuutta, perinteistä näyttämötaikuutta ja lähitaikuutta. Tässä lähitaikuudesta pieni työnäyte. Otetaan täältä hiukan rahaa. 20, 1, 2, 3 ja 4 kappaletta. Minä näytän, kun menette kaupan kassalle, niin näistä voi kokeilla tehdä vähän isompaa rahaa. Jotkut hyvät taikasanat. Kakkula, ratsis, hilipati. Voi, saadaan vähän isompaa rahaa tästä. Tällä täytyy sitten vaan hyvin nopeasti maksaa ja poistua paikalta. Kiitos. Jos haluatte lisätietoja, sitä saatte täältä. Osoite on siinä. Ei muuta kuin sinne tutustumaan. Kiitos. Hei hei.